I'm not fucking gonna claim the prize. Yeah! Me otetaan ne kultaiset kädet. Ei mitään hopeisia siipiä, hyi. Me otetaan koko kultalaiva. Me ollaan niin mahtipontisen hyviä. Todella. Muuten vaan feilattu tää jo varmaan satoja kertoja. We just refuse to give up. Mikä päättää se tipuit ja mutta et se tippunutkaan. Enhän minä nyt. Hyvänen aika. I just need the numbers. 0, 3, 2, 1. 0, 3, 2, 1. 0, 3, 2, 1. 0, 3. Me ei oteta sitä. Hyi. No niin, olen taas huumeissa. Let's go. Monen nyt kerrat jo. Ahaa. Fucking doses. 0, 3, 2, 1. 0, 3, 2, 1. 0, 3, 2. Hemi, haluatko selostaa videolle, minkä takia sä et vedä tätä? Siksi, koska me kuolen tuossa hemmetin hyppykohdassa sen joka ikinen kerta, koska minun kellotustaitoni on sellaista 2-vuotiaan luokkaa eteenpäin. Minun päin. Minun päin. Maalle. Ja odotetaan tässä taas se, että tulee se pitkä väli. Yeah. Nyt. Nyt menee 2, siihen tulikin. Ja nyt 1. 1 sanoin. 2. 3. 3 vielä. 3. Mies en sanonut, että vaihan. 3 edelleen. Oh! Nyt tulee tää meidän kaunis taktiikka. Ota. Hemi, no! Like... Mitä sanoit? Mut se kuulostaa siltä, että se menee niinku... Se kuulostaa siltä, että sä nyt vaan pistät jotain... Kai sä tiedät ne putkilot, jotka pitää sitä ääntä. Se kuulostaa nyt vaan siltä. Ota minä nyt funtsin tässä henkisesti. Mitä me viimeksi tehtiin? Minä unohdin sen jo. Mun pitää laittaa kuulokke korvaa nyt tässä. Niinku. Eteenpäin. Seis. Kaara vasemmalle. Ja tulee eteenpäin. Seis! Nyt liian reunassa. Eteenpäin. Mene sinne vasemmalle. Ja nyt eteenpäin. Seis! Nyt menet sinne, niinku, katsot eteenpäin, niinku, you know. Ei! En mä osaa! Ai vittu! Tuli vasempaan! Hyppää alas sittenkin, ei voi! Ei vittu! Tästä ei tule helvetin persereikääkään. Tästä on helvetin pitkä tää matka, mikä pitää kävellä. Oh lord! Hemi, Mitä? let me in! Ai niin joo, sori. Typpi oli jo lähössä.
1, 0, 3, 0, 3, 3, 2, 1, 0, 3, 2, Fucking finally. Emi! eteenpäin. Minuun päin. Eteenpäin. No niin, ihan just. Nyt. 2. We did it again! Oh lord. Älä niinku vielä. En Mun pitää liiku. pestää mun spottiin. No niin, do this. etiä. What? Rauhallisesti eteenpäin. Nyt vielä 6. Mene enemmän suoraan. Mikä on Sitten niin. suoraan? Niin. Tänne! Joo, just sinne. Ja nyt tulee tiukka oikea. Eiku vasen. Nyt. 6. Mene oikeaan. Emi! Se ei ollut oikea! Se oli vasen! Mä menen taas mun spotille. Kai sä näet täällä nää niinku majakat ja tuon ihmeen, minkä lienee örkki, siil, ukkelin ja nuo puut ja krokotiilin. Joo. No niin, menepäs eteenpäin. 6. Vähän menet tuonne oikealle. Noin, nyt käännyt sitä helvetin kalaa kohti. Vittu, me osaa suuntia. Varovasti siinä on se, varovasti! Minua kohti! Minne? Se on sun helpompi käydä kurkkaamassa itse. En mä sitä tuu muistamaan silloin. No mä voin käydä kattoo se. Otat itse kuvat. Itse käyn ottamassa kuvat ja sitten mennään. Oh lord. Okei. Katsotaan. Tämä on vähän tyhmä tämä ajatus tässä sinänsä, että ei se ole kiinni siitä, että miten vahva joku ystävyys, jos ihan paska itekin hahmottava asia. Niin. Toiselle, joka on hahmottaa. Tää on justiinsa näin, että niinku hyvä laittaa 2 tämmöstä ADHD-ihmistä vaan solvimaan tämmöstä vitun puzzle-juttua. Kun kummatkin on yhtä hahmotushäiriöisiä ihmisiä, jotka ei vaan osaa. No niin, eteenpäin. 6. Ihan vähän vaan. 6. Oh, we did it! We did it! Ei paina sitä! Se on tappia. Oh my lord! Oh my lord! Pääseekö mä täältä pois? Aivan helvetin stressaavaa vaan kävellä siellä ihan sokeana. No jee.
Se on edelleen nopeinen. Mitä helvettiä? Me painettiin kaikista nopeista. Onks siellä mukaan jotain vielä piilossa? Hemi. No. Hemi. Oh my god! Mitä vittua? Hemi. Mä en päässyt sinne. No, mitä vittua? Squeeze your fat ass there. Siellä tulee se hyppy. Oh! Yeah! Yeah! Did we get all 9? Did we get all 9? We did! I hope so! I hope it says 9. Oh, totuuden hetki. Tuhat! Hell yeah! Yes! We did it! Let's go! Let's get out of this hellhole! Let's skedaddle! Let's skedaddle! Over here! No niin. Wow! Ystävyytemme on kultaa! Hell Minä sain- yeah! Kärsimyksen kautta, mutta silti kultaa. Fucking look at them hands. Look at them beautiful hands. Meillä on niin hieno vene. On. Are we gonna crash now? Ei meidän hieno vene saa crashata. Entä jos me crashataan? Off you go, dears. Fair winds and farewell. Hien. Oh lord! Oh no! Meidät syötiin. She gave us her blessing. Are we fucking married now or something? Oh no! Ah! We are flying! Mitä vittua? Communication. Teamwork oli vaan 21/24. Why?